Moi, minä olen Rasmus Pesukarhu ja haluan jakaa teille tarinan minun seikkailusta. Tänään kerron teille tarinan kalastusretkestä, joka oli päättyä pettymykseen. Kaikki alkoi eräänä aurinkoisena kesäpäivänä, kun minä, Rasmus Pesukarhu, päätin tutkia isoisäni vanhaa rantavajaa. Siellä se seisoi rantakoivun katveessa, täynnä vanhoja kalastusvälineitä ja aarteita menneiltä vuosilta. Kun kurkistin vajaan pölyisten harsojen läpi, silmiini osui vanha, nahkainen kalakori ja pölyinen onkivapa. Tuo vanha onkivapa oli isoisäni, joka oli kerran ollut taitava kalastaja. Muistin, miten hän oli opettanut minulle kalastuksen saloja, mutta nyt hän oli jo matkustanut tähtiin. Päätin ottaa isoisäni onkivavan mukaani ja lähteä kalaan, ikään kuin jatkaisin hänen perinnettään. Aurinko paistoi taivaalla ja tuuli leyhytteli metsän tuoksuja ympärilleni, kun astuin kohti järven rantaan. Kädessäni oli isoisäni vanha onkivapa, joka tuntui lämpimältä ja tutulta käsissäni. Rannalla istuuduin kivelle ja tuijotin järven kimaltelevaa pintaa. Kaislikko kahisi hiljaa tuulessa ja lintujen laulu täytti ilman. Tiesin, että tämä olisi erityinen hetki, jonka halusin jakaa isoisäni kanssa, vaikka hän ei ollutkaan enää fyysisesti läsnä. Varovasti upotin syötin veteen ja odotin kärsivällisesti. Aurinko laski hitaasti horisontin taakse ja järvi peilasi sen hehkua. Silloin tapahtui jotain odottamatonta, jotain, joka sai sydämeni pamppailemaan ja silmäni sädehtimään. Järven pinta väreili voimakkaasti ja kauhun sekaisella innostuksella huomasin suuren kalan lähestyvän syöttiäni. Sen selkäevä viilsi järven pintaa ja sen tumma hahmo liukui sulavasti vedessä. Sydämeni pamppaili kiivaasti, kun odotin kalan iskevän syöttiin. Pian kala iskikin kiinni, ja onnenhetki valtasi minut. Tuntui kuin isoisä olisi hymyillyt jostain kaukaa, hyväksyen kalastusretkeni. Mutta iloni oli lyhytaikainen, sillä kala taisteli voimakkaasti ja veti siiman äärirajoilleen, kunnes se katkesi. Katsoin avuttomana, kuinka suuri kala sukelsi takaisin syvyyksiin. Olin menettänyt sen, ja pettymyksen tunne valtasi mieleni. Katselin vielä hetken aikaa järvelle, kunnes päätin kerätä voimani ja nousta ylös. Olin oppinut, että kalastus ei aina tarkoita saalista, vaan se voi olla myös tarina, muistoja ja yhteys menneisyyteen. Käänsin katseeni kohti taivasta, ja siellä välkkyivät jo taivaalle nousseet tähdet, kuin isoisäni silmät lohduttaen minua. Olin tehnyt retken hänen muistokseen, ja vaikka saalis oli karannut, olin saanut jotain arvokkaampaa. Hetken yhteyden menneeseen sukupolveen, joka oli opettanut minulle elämän tärkeitä asioita. Kääriydyin paksuun villapaitaan, jonka olin pakannut isoisän kalakoriin, ja lähdin kulkemaan kotiin
tähtien valaisemaa polkua pitkin hymyillen itsekseni. Ja niin kalastusretki, joka oli päättyä pettymykseen, muodostuikin mukavaksi muistoksi isoisästä ja opin samalla käsittelemään pettymyksen tunnetta hieman paremmin. Toivottavasti piditte tarinastani, rakkaat kuulijat. Nähdään seuraavassa iltasadussa, kun kerron teille lisää seikkailuistani. Hyvää yötä ja makeita unia, pienet ystäväni.